No niin, Damian Villa. Damian Villa! Ja nyt mennään. Ja se haluu niinku kierähtää. Ikään kuin tuossa kyljen vieressä potkutekniikan omaavaa. Ja nyt Eriksson, hän on sen verran ollut isossa aivan järjetön. 106:lla ei ole niin ulottuvat. Seurataan edelleen nyt. Se nyt tällä hetkellä. Kyllä. Katso, Eriksson syttyy. Se tietää nyt, että kädet, se on niinku käsistä. Miten Eriksson pystyy. Hänellä on erittäin, se on enemmänkin tommonen läpsähdys. Heikki jatkuu ja takajalalla. Tässä niinku etsitään sitä tilaa ja ajatellaan, että tässäksi auennut molemmat. Kiinnostaa, jos Eriksson menee takaisin siihen alapuolelle. Erikoistekniikoita myöskin kehiin. Ei vielä. Villa. Oi. Kaukana, jos toi ois mennyt ja etäisyyttä ja Hieno sai. Erikssonin puolestaan täytyy hymmannissa erässä. Ja ja se osuu! Hienosti menee. Hieno väistö. Siihen alkuun. Tällä se teki sillä Larussilla varmaan. Niin, kyllä. Ai nyt oli ei. Nyt riittää puolustus menossa. Erikssonin on pakko ratkaiseva erä ja nyt tulee se tuohon pyörähdykseen lähtee, koska vähemmän kuin voitettava. Ai. Tosi aktiivinen on tuo Ville. Koko ajan jotain. Näin! Tämä ottelu on päättynyt ja kyllä siinä Yhdysvaltala In the blue corner, Damian Villa! Kontrollia ja niissä hetkissä kun Eriksson ja hienoa muuten ole. Joo, mä otan innoista matsia tosta. Ja ei muuta kuin musta vyö sinne salille kun kävelee. Well, Damian